Laitan rekordin päälle. Tervetuloa. Onko? Tervetuloa. Moi, Ope. Moikka. Kiva Moro. nähdä ja Saikto, Hyvä. tervetuloa. Sveta. Moi. Moikka. Tervetuloa. Mira on täällä. Ameli, tervetuloa. Kevil. Joo, on tuttuja. Kyllä. Moikka, Ope. Moikka, moi. No niin. Joo. Mä luulen, että kaikki te ymmärrätte nämä sanat. Ymmärrättekö nämä? Nuori, keski-ikäinen, vanha, kaksikymppinen. Joo. Joo, kyllä. Ameli? Joo, vähän. Vähän. Joo. Joo. Mitä sinä et ymmärrä, sano? No, Nuori, koko. ehkä 20, Okei, 30 okei. niin edelleen. Joo, 20 ja 30, kyllä. Nyt mä kysyn teiltä esimerkiksi Hongvo. Jep. Kuinka vanha on nuori? Luulen, että Joo. alle 20 vuotta. Okei, joo. Eli esimerkiksi. 10 vuotta, 15 vuotta. 15. 26 vuotta. Joo, okei. Eli 26-vuotias on nuori. Kyllä. Ja Joo, joo. mä on nuori nainen. Kyllä. Joo, eli nuori. Entä esimerkiksi 90 vuotta? Onko Ei. nuori? Ei. Vanhaa. Hän on vanhaa. Ei ole nuori enää, kyllä. Entä esimerkiksi 20-vuotias, onko nuori? Nuori myös. Kyllä, joo. Ja 90-vuotias ei ole enää nuori. Kyllä, joo. Entä keski-ikäinen, kuinka vanha hän on? Hän on yli 30 vuotta. Esimerkiksi? 36, 35, Okei. Joo. 40. 40. Se on keski-ikäinen, kyllä. Joo. Entä vaikka 25-vuotias? Ei. Nuori. On nuori. Ei ole keski-ikäinen. Kyllä. Jep. Joo. Mä oon keski-ikäinen, kyllä. 43. Joo. Sä oot nuori. Joo. Entä vanha? Kuinka vanha hän on? Vanha ihminen. Hän on yli 50. Joo, ei esimerkiksi 55-vuotias tai 60-vuotias vielä. Voi sanoa keski-ikäinen. Joo. Yli Yli 60. 60. Joo, vaikka 70. Joo, 70-vuotias. Joo, 70-vuotias. Se on ehkä vanha. Kyllä. Kyllä. Se, miltä ihmisestä tuntuu. Joo, tai miltä sinusta tuntuu, että jos tuntuu nuorelta, sitten on nuori, kyllä. Okei. Entä 30? Kuinka vanha hän on? Hän on 30-vuotias viiva 31 vuotta. Okei. Joo. Eli esimerkiksi 29 viiva vaikka, no mä en tiedä, no vaikka noin ehkä. Joo. Se on ok, jos sä puhut, että olen 30. Jos vaikka olet 33 vuotta vanha ja sinä puhut, olen 30, se on ok. Joo.
Eli sinä ehkä et halua kertoa, kuinka vanha olet. Ah, Eli ymmärrän. 32. Ei, ei tarvitse kertoa. Sä sanot, että olen 30. Joo. Kyllä. Kyllä. Ja sama juttu tämä. Esimerkiksi minä olen 43, mutta mä en halua puhua tästä. Mä sanon, että no, olen 40. Joo. 40. Se on hyvä. Eli noin 39. Joo. Ja vaikka 48 ehkä. Joo, se riippuu, mutta se on ok, jos olet 45 vaikka ja sä sanot, olen 40, se on ok. Ymmärrätkö, Ameli? Joo, ymmärrän. Joo. Kiitos. Minkä ikäinen sä olet, Ameli? Mä oon 30. Okei, kyllä. Kyllä, ehkä 32. Ehkä sä oot 33. Joo. Kyllä, kyllä. 30. Joo. Okei. Nyt tehtävä reagoi. Minä puhun, sinä reagoit. Okei? Ymmärrättekö? Reagoi. Reaction. Reaction. Kyllä. Reagoi. Rilla? Mira? Joo, kyllä. Ok, joo. Joo, minä puhun ja sinä vastaat, sinä reagoit. Kyllä. Rilla, kokeilla. Okei, Joo. kyllä. Sä näytät nuorelta. Sä näytät, Rilla, nuorelta. Sinä näytät nuorelta. Joo. Reagoi, vastaa. Ymmärrätkö Joo, tämän? mä... Joo, sinä näytät nuorelta. Nuori, nuorelta. Joo, mä olen naura. Okei, joo. Kiitos. Rilla? Joo. Kiitos. Joo, kiitos. Rila, anteeksi, kuinka vanha olet? Oletko nuori mies? Ja mä olen 30. Okei, 30. Kyllä sä olet Kolmekymmentä. nuori. Joo, ehkä sä et tykkää tästä. Mä puhun, näytät nuorelta. Onko ok tämä sinulle? Joo. Joo, Joo, okei. kiitos. Joo, olenkin. Tai onkin nuori. Olenkin nuori mies. Koska sinä olet nuori. Joo. Onkin nuori mies. Tai olenkin nuori mies. Rilla? Ja. Voisitko lukea tämän? Joo. Joo, onkin nuori mies. Kyllä. Koska sinä olet nuori mies. Joo, tämä on Kiitos. sinun vastaus. Joo, onkin nuori mies. Kuinka vanha sä oot nyt, Rilla? Kuinka vanha olet? Mä olen 30. Kyllä, olen 30. Olen 30. Olen 30. Olen 30. Joo. Olen 30. No niin. Hyvä reaktio, kiitos. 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 No niin, konkvo. Ne. Joo. Anteeksi, mutta tämä me harjoitellaan suomen kieltä. Ymmärrän, Joo. ymmärrän. Okei. Joo. Sä näytät vanhalta. Voi ei. Joo. Epäkohtelias opettaja. Joo. Voi ei. Ikävää luulla. Kuulla. Ikävää kuulla. Kuulla. Joo. Ikävä.
Kuulla. Kuulla. Hyvä. Mä oon nuori nainen. Kyllä. Mä oon nuori nainen. Joo. Minkä ikäinen sä olet? Mä oon 27 vuotta. Okei. Kyllä. Tai voit sanoa vaikka, että olen 20. Joo. Esimerkiksi. Olen 20. Joo, tai olen 30. Se sinä itse voit päättää. Honkpo. Joo, kyllä. Mä oon 20. Kyllä, olen 20. Joo. Ahaa. Voi anteeksi. Ole hyvä. Joo. Tämä oli kamala. Tämä. Terrible. Kamala. Joo, tämä. Näytät vanhalta. Joo. Sä näytät nuorelta, koska sä aina naurat. Ei, mä vain töissä. Töissä nauran. Nauran töissä, koska mulla niin kuin töissä olen onnellinen, kun me ollaan yhdessä täällä Zoomissa. Mä tykkään olla teidän kanssa, siksi nauran. Joo, Mä kiitos. myös. Mä Joo, myös. Ja. kiitos. Kiitos Ja. paljon. Okei. Ameli. Joo. Joo. Joo, okei. Sä näytät 20-vuotiaalta. Sä näytät 20-vuotiaalta. Ymmärrätkö tämän? Joo. I need to. Joo, I need to. Niinkö? Okei. Niinkö? Niinkö? Joo. Puhu lisää. Kiitos. Kiitos. Joo. Mutta kuinka vanha sä olet? Mä Oletko? olen 34. Okei. Mä oon 34. Joo. Käytkö sä kuntosalilla? Ei. Okei. Mä en käy. Joo. Joo. Käytkö kampaajalla usein? Kampaaja? Ei. Ei. Okei. Ei myös. Kyllä. Kyllä. Okei. Okei. Se on luonto. Joo. Sä oot vain kaunis nainen. Joo. Ja näytät 20-vuotiaalta. Kyllä. Sä voit reagoida myös. Ai niin, mukava kuulla. Mukava. Mukava kuulla. Mukava Kiitos. kuulla. Joo, ai niin. Kyllä. Tai Okei, sitten yllätys. Ai jaa. Joo, yllätys. Ai jaa. Mukava kuulla. Kiitos. Kyllä. Hyvä. Joo. Kiitos paljon. Ameli ja kiitos. Honkvo, kiitos. Rilla, tämmöinen sana, ikäero. Ikäero. Kuka tietää, mitä se tarkoittaa tämä sana, ikäero? Ikäero. Tarkoittaa mä en tiedä how to explain, but Joo. sä oot 30 vuotta, mä Kyllä. oon 20 vuotta, Kyllä. ja we have a 20s Okei. we Kyllä. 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 Olet oikeassa. Kyllä. Eli kato, esimerkiksi minä puhun meillä. Meillä on mieheni mies, mun mies. Meillä on mieheni kanssa vaikka esimerkiksi 15 vuotta
ikä eroa? Ymmärrättekö kaikki? Honkvo ymmärtää, kyllä. Kevil, Mira, Rila, Sveti. Joo. Joo. Eli mä oon esimerkiksi 20-vuotias nainen, nuori ja entä mies? 15 vuotta ikäeroa. 35. Joo. Ja mun mies on 35 vuotta vanha tai 5-vuotias poika. Mutta tätä ei voi olla 5-vuotias. Ei voi olla. Se on lapsi. Eli 35-vuotias mies. Kyllä. Se on ikäero 15 vuotta. Onko se hyvä? 15 vuotta. Joo. Hyvä. Joo. Kevil sanoi, joo. Joo, Kevil, miksi? Joo, mä luen. Joo. Mä. Hyvä, mä luulen, että. Joo, mä luulen, että. Joo, rakastaa. Kyllä. Mä luulen, että jos rakastaa, ei ole väliä, no matter, right? Joo, ei ole väliä, joo, kuinka vanha on, joo, tai se ikäero, joo, ei merkitse mitään. Kyllä, kyllä, okei. Okay. Ja Suomessa sanotaan, että ikä on vain numero. Kyllä. Joo. Joo. Se on sanonta tämä. Joo. En minä ole keksinyt, ei. Ei opettaja. Suomessa sanotaan niin. Joo, ihmiset sanoo, että ikä on vain numero. Kyllä. Joo. Okei. Okay. Joo. Ameli? Joo, ymmärrän. Joo. Ameli, onko tämä hyvä? Sinä olet 20 vuotta ja mies on 35 vuotta. Onko se ok? Onko hyvä? Mä luulen, että se on ok, jos pari rakastaa. Kyllä, kyllä. Joo, joo. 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 Jos mies rakastaa naista ja nainen rakastaa sitä miestä, tai voi olla nainen plus nainen ja mies plus mies, mutta jos joo. Rakasta, kyllä, kyllä. Rakasta on tärkeä. Joo, Ei, joo. ei ikä. Joo, ei ikä. Ikä ei ole tärkeä. Okei. Okay. Mä oon 50 ja mun mies on 20. Onko hyvä? He on trippu. No niin, Rila. Joo, voitko kommentoida? Puhu, sano. Sun mielestä. Sama jo. Kuin Ope. Joo. Jos mies ja nainen rakastaa, kyllä. Sitten sama kuin ikä on vain numero. Joo, joo. Jos mies ja nainen rakastaa toisiaan. Se on okei, mutta kyllä. Jos mutta nainen tai mies vain rakastaa esimerkiksi mies rakastaa nainen, mutta nainen ei rakasta mies, okay. se ei ole okei.
Joo, jos vain toinen Joo. rakastaa. Joo, Joo, joo. sitten ei ole ok. Rilla, anteeksi. Kato, rakastaa miestä, naista. Rakastaa. Joo, eli minä, Rakastaa mies. miestä, joo, ei mies. Kato, rakastan Rakastaa. tätä miestä. Joo, Mies. Miestä. miestä, joo. Jos minä puhun vaikka rakastan mun miestä rakastan. Rila. Kyllä. Joo. Tai mun pois ja minä puhun rakastan miestä ni. Minun. Miestä, niin, Kyllä. kyllä. Nyt sinä olet mies. Ja sinulla on nainen. Puhu, sano rakastan. Mä rakastan Nainen. Jo. nainen stani. Hyvä. Naista. Näistä, Naista. niin. Jo. Mä Rakastan. rakastan näistä, niin. Naistani. Jo. Tai Näistä, niin. mun naista. Mun näistä. Naista. Kyllä. Kyllä. Jo. Rakastan. Okei. Sama auto. Autan naistani. No. Rilla. Joo, Joo. auttaa. Joo, rakastaa. Odottaa. Odotan naistani. Kyllä. Kyllä. Okei, hyvä. Kiitos paljon. Kevil? Joo. Joo. Miltä kuulostaa tämä? 50 ja 20, 30 ikäeroa. Mä Joo. luulen rakastaa ikä on vain numero. Okei, ikä on vain numero. Kyllä. Joo, miksi ei? Jos hän on onnellinen ja toinen on onnellinen, eli he ovat onnellisia. Miksi ei sitten? Joo, Joo. kyllä. Okei. Oho, se meni sitten. Ymmärrättekö kaikki? Sveta ja Mira, Joo. ikäero. Joo, Joo. Joo. kyllä. Onko sinun, no ehkä se on henkilökohtainen kysymys, että en kysy. Joo, se on henkilökohtaista. Personal, joo, ei mitään, okei. Tämä on ok, hyvä. Pieni hetki. Joo, no niin. Ymmärrättekö nämä sanat, Ameli? Pitkä, lyhyt, laiha, Joo, okei. hihava. Onko kaikki ok? Kaikki sanat ok? Joo. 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 Kyllä. Kyllä. Okei. Nyt tehtävä. Reagoi. Reagoi. Koita ope hoikkea, mä en muista. Poikka. Joo, mä voin näyttää sulle tässä kuvassa esimerkiksi tämä tyttö tai nainen nuori on poikka. Hän on, näetkö Rilla, tässä kuvassa? Joo. Joo, hän on poikka. Ja tämä tyttö on hoikka. Hoikka. Ymmärrän. Englanniksi, in English, I think it is slim. Ymmärrän. Right? Joo. Joo. Okei, okay. Hoikka. Kyllä. Joo. Nyt reagoi. Mira, haluatko puhua? Joo, mä yritän. Joo. Minä puhun. Sinä vastaat, okei? Okay? Joo. Joo, kiitos. Mira, sä oot niin hoikka. Sä No oot niin hoikka. niin, Joo. minä syön vain
kaksi kertaa päivällä. Okei, mä syön vain kaksi kertaa. Päivässä. Joo, Päivässä. päivässä. Joo, kyllä. Kaksi kertaa päivässä. Joo. Esimerkiksi aamulla sinä syöt ja sitten päivän aikana päivällä sinä syöt, eli kaksi kertaa päivässä. Joo. Joo, Oletko poika? onkin, Poika. olenkin poika, koska Okei. mä en syö, eli päivällistä. Mä vain syö Aamulla. aamulla ja lounas, joo. Okei, aamupala ja lounasta. Ja joo. Joo, Joo. kahdesti. Eli kaksi kertaa päivässä. Kahdesti. Joo. Kaksi kertaa päivässä. Okei. Syötkö sä kasviksia? Syön kaksivisia paljon, Kasviksia mutta en paljon. syö Okei. lihaa. Joo. En syö lihaa. Ai Eli... jaa, oot sä kasvisyöjä? Kasvissyöjä, sinä. Joo. Vegaani. Vegan. Kasvissyöjä. Vegaani. Okei, okei. Eli en syö liha. Joo. Syön paljon kasviksia ja en syö lihaa. Okei. Minkä ikäinen olet? Mä olen vain seiska, En ymmärrä. eli 17. Joo, 17. Joo, 17-vuotias. Ja mä Okei. tanssin paljon, niin mä Joo. olen hoika. Joo, joo. Ja sä oot nuori. Oot Joo. nuori. Kyllä, kyllä. Kyllä, kiitos. Kiitos paljon. Hyvä. Hyvä reaktio, kiitos. Joo, tämä on tosi hyvä sinun reaktio. Jep. Sveta? Joo. Joo. Tänään näytät tosi kauniilta. Miksi? Näytät tosi kauniilta. Kiitos. Joo. Kiitos, että huomaa tästä. Okei, kiitos. Kiitos, että huomaat. Joo, kyllä. Onko sulla syntymäpäivä? Sorry. Onko syntymäpäivä sulla tänään? Ei, minulla ei ole syntymäpäivä Okei. tänään, mutta minulla on hyvä tuntia. Mieli. Mieli. Onko sulla Mielle, hyvä mieli? Okei, joo. Mulla on tosi hyvä mieli tänään. Joo, miksi? Oletko rakastunut? ei, minulla on vapaa päivä. Okei, Ja joo. minun loma on alkanut. No niin, eli vapaa päivä ja mulla loma on alkanut. Kesäloma. Tarkoitatko kesäloma? Joo, joo, kesäloma. kyllä. Joo, Ja kesäloma on alkanut, kyllä. Minä aion lähteä Suomeen. Joo, missä sä olet nyt? Venäjällä. Okei, eli sä sieltä Venäjältä tulet tänne Suomeen. Milloin? Joo. Milloin tulet? Tiistaina. Joo, ja ensi tiistaina, kyllä. Milla sä tulet tänne? Milla? Minä menen bussilla. Okei, Ja joo. sitten laivalla.
Okei, joo, eli bussilla ja laivalla, mutta pääsee tänne. Joo, se on hyvä juttu kyllä. Ensi tiistaina. No niin. Joo, aion on hyvä sana ja vielä parempi minusta. Se on meinata. Meinata. Se on sama. Meinata, aikoa. Joo, eli Joo. meinata, mä. Mä meinaan Hyvä. Joo, mä meinaan lähteä. lähteä. Joo, meinaan lähteä Venäjältä Suomeen ensi tiistaina, kyllä. Se on joskus täällä, mä asun täällä Lapissa ja ehkä 5 vuotta sitten tai 6 vuotta sitten mä puhuin suomalaiselle naiselle, joka on paljon vanhempi minua. Mä sanoin aion ja hän vähän oli vihainen mulle. Sanoi, että se sanoi mulle, että ei täällä niin puhuta. Joo, että me puhutaan. Mä meinaan, joo, meinata tämä, kyllä. Hän Joo. itse asiassa hän kuoli jo tänä vuonna, ehkä se oli kuukausi sitten tai 2 kuukautta sitten, joo, kuoli tämä nainen ihana ja hän vähän opetti minulle suomen kieltä, että mikä on oikein, mikä on väärin. Joo, tämä on hyvä. Meinata. Kyllä. Joo. Joo, kiitos. Kiitos paljon. Ameli? Kiitos. Ameli? Joo, okei. Ymmärrätkö tämän? Meinata. Joo. Joo, mä meinaan. Kyllä. Okei. Englanniksi mä sanon, että I'm going to do something. Joo, meinata. Kyllä. Kiitos. Kevil. Kevil? Joo. Joo, nyt mä puhun pahaa. Joo. Sä näytät, Kevil, vähän lihavalta. Mikä Näytät. vastaa? Anteeksi, mä pyydän anteeksi heti sinulta. Me vain harjoitellaan, joo. Näytät vähän. Kiitos, mutta mä lihavaa. Okei. Joo. Kiitos. Ehkä sä voisit reagoida, sä voisit sanoa mulle, että hei, kuule. Hei, kuule. Sä kuulostat epäkohteliaalta, Kevin. Joo. Joo. Sano. Hei, Kuule. kuule, sä kuulostat eipä kohteliaalta. No joo, olet oikeassa. Joskus olen epäkohtelias, mutta sä oot ollut mun ystävä 20 vuotta. Joo, siksi mä puhun suoraan. Joo, puhun suoraan. Joo. Miksi? Käytkö sä kuntosalilla? Koska mä ei ole aikaa. Okei. Mä Joo, mulla ei ole aikaa. Uhu. mulla ei ole aikaa, Käydä. koska Käydä. ei ole käydä kuntosalilla. Joo, tai salilla. Kyllä. Joo. Ei ole aika käydä salilla. Miksi? Koska mä oon töissä Okei. viikonloppuna, mä vietän vapaa-aikaa Joo, joo. perheen kanssa. Okei. Okay. Viikonloppuna, anteeksi, oletko töissä? Joo, Joo. mä oon töissä maanantaista Okei. perjantaihin.
Aha, maanantaista perjantaihin. Joo, Joo. maanantaista perjantaihin. Joo. Ja viikonloppuna, mitä sä teet, anteeksi, Ah, viikonloppuna? mä vietän vapaa-aikaa perheeni kanssa. Okei. Joo, kyllä. Ja sitten opiskelet suomea. Joo, Joo. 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 Syötkö sä paljon? Ei, mä joo, mä syön paljon. Okei. Kyllä. Joo. Minkälaista ruokaa? Mitä sä syöt yleensä? Kevil? Joo. Mä syön kalaa, Kyllä. riisi, salatia Joo. ja nudeli. Joo, nuuteleita, kyllä. Joo. Syötkö terveellisesti? Joskus Joskus. televisiosta, Joo. mutta joskus epätelevisiosta. Joo. Joo, joskus syön terveellisesti ja joskus, tai joskus välillä, joo. Ja joskus epäterveellisesti. Joo. Kyllä, tämä joskus, sä voit sanoa välillä. Joo. Välillä, joo. Välillä. Välillä terveellisesti syön, välillä epäterveellisesti syön. Joo, kyllä. Joo. En Joo. käy kuntosalilla. Joo. Joo. Harrastatko liikuntaa? Mä liikuntaa joka aamulla Joo. kun mä herään. Mä Kyllä. Mitä teet, kun heräät? Joo. mä valmistelen noin 30, mutta mä olen lihava. On jumppa vai mitä liikunta aamulla? Liikuntaa Hynnyttely? voimistellaan. Joo. Aa, okei. Harrastat voimistelua. Joo. Voimistelua. Joo, Joo. okei. Kyllä. Voimistele. Eli kun herään, harrastatko sitä kotona? Joo. Joo. Voimistellaan kotiin. Voimistelen. Joo, voimistella. Voimistelen kotona. Kotona. Joo, kotona. Harrastan voimistelua kotona. Okei, kyllä. Joo. Kevil. Joo. Anteeksi. Joo. Mä en tiennyt. I didn't know, actually. Mä en tiennyt itse asiassa, oletko sinä tukeva vai oletko sinä hoikka. Joo, mutta tuota, joo. Mutta, I missed that. kyllä, kato, jos joku sanoo sinulle noin epäkohteliaasti, että näytät lihavalta, sinä voit heti vastata, hei kuulepa. Sä kuulostat todella epäkohteliaalta. Joo. Joo. Ja voit sanoa, että enkä halua sun kanssa jutella. Joo. Joo. Kyllä. En halua sun kanssa nyt puhua. Anteeksi. Moikka. Joo. Ei Kyllä. mitään. Joo. Okei. Okay. Hyvä. Mutta nyt sinä tiedät, mitä sä voit vastata Joo. kauniisti. Joo. Kuulostat Joo. epäkohteliaalta ja heippa. Joo. Kyllä, kyllä. Tämä on kohteliasta. Totta kai on huonoja sanoja suomen kielessä. Joo. Kiroilu. Ymmärrättekö kiroilua? Ei. Huonot sanat, että kun sinä olet tosi vihainen, sä puhut
toiselle ihmiselle tai ihan vain puhut? Onko, ymmärrätkö? Kiroilu? Joo. Mä ymmärrän. Sama, mene pois. Tai, mene pois. Se on hyvä. Okei. Mutta englanniksi fuck it. Esimerkiksi, jos olen vihainen tai ärsyttää jokin asia, mä sanon, että hitto, se ei ole tosi paha. Se on ok tämä. Joo. Ootapa vähän isommaksi mä teen. Noin. Mä puhun hitto, hitsi esimerkiksi. Mitä muuta? Perkule. Tämä ei ole huono tämä. Se on ok tämä. Hitto, hitsi, perkule. Joo. No, mitä? Rilla? Ei ope, en ope. Joo, ei. Anteeksi, ope. Se on ok, jos mä puhun kaikille tai ystävälle. Tämä on esimerkiksi, olet sinun ystävän kanssa, vaikka missä ravintolassa. Joo, ja no, mitä voi esimerkiksi? Esimerkiksi, olette odottaneet sitä ruokaa vaikka 45 minuuttia pitkään, onko? Joo, ja vihainen. Sinä olet hermostunut, joo, olet vihainen ja sinä puhut hitto. Joo, se on ok, kyllä. Okay. Sä puhut hitto tai perkule, missä ruoka on? Joo, ja tämä perkule, se on hyvä, se on ok. Toinen sana, en halua, joo, se on huono. Mä voin kirjoittaa, mutta mä en halua puhua. Joo, se on tämä. Se on huono sana. Mä en käytä tätä. Joo, mä sanon perkule, kun olen hermostunut tai vihainen. Joo, kyllä. Mutta ihmiselle toiselle mä en tiedä, mitä voi sanoa, koska mä en riitele yleensä. En tiedä. Parasta on minusta, älä keskustele. Älä jatka sen kanssa. Onko? Joo. Ymmärrän. Älä jatka. Se on paras minusta vaihtoehto. Ei tarvitse riidellä. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Ihan pieni hetki. Kevil, kiitos paljon. Kiitos. Sulle. Joo. No niin. Nyt kuka haluaisi? Tantan vaikka? Tantan. Moi. Moi. Joo. Tukka. Minä puhun, sinä reagoit. Tantan. Joo. Joo. Tantan, sulla on hieno tukka tänään. Sulla on hieno tukka tänään. Kiitos. Fantasia. Kiitos. Mulla on. Joo. Mulla on suora. Ei. Kato, fantasia. Joo. Minä puhun, sulla on niin hieno tukka tänään. Miksi? Ja onko syntymäpäivä? Tai oletko sinä menossa juhliin? Tänään mä menen ravintolaan. Joo. Mun ravintolaan. Syömään. Ja syömään mun miehen kanssa.
Joo, kyllä. Joo, onko teillä hääpäivä? Hääpäivä. Mä kirjoitan jo hääpäivä. Hääpäivä, eli 5 vuotta sitten sinä menit naimisiin esimerkiksi jo tänä päivänä, samana päivänä jo. Hääpäivä. Onko hääpäivä teillä? Ei. Ei. Koska tänään Joo. odotan. Mun miehen mun mies Joo. En edistää ymmärrä vielä. sen Onko se sun miehen ravintola? Ei. odottaa. Onko sun mies saanut uuden työpaikan? Ei. Mitä juhlitte tän? No, koska mun mies tänään on valmis lääkäristi. Ahaa, okei. No niin, joo, eli valmistujaisia juhlitte. Joo, Kyllä. tänään mun mies rakas on valmistunut, joo, on valmistunut lääkäriksi. Joo. Kyllä, kyllä, joo. Valmistujaiset juhlat, Joo. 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 Eli juhlitte valmistujaisia ravintolassa. Joo. Kyllä. Onko sulla lahja sun miehelle? Lahja? Onko sulla lahja? Lahja? Joo, Joo. mä antaa kukka. Mä annan. Mä annan häntä kukka. Kenelle? Kenelle sä annat kukkia? Joo. Kenelle? Mä annan. Kenelle? Hän Hänelle? Joo. Mitä annat? Yksi kukka. Yksi kukka. ai, Eli kukkia. kukkia, kyllä. Joo. Annan hänelle kukkia lahjaksi. Joo. Tän. Sano. Annan Mä annan hänelle kukkia lahjaksi. lähetti. Lahjaksi. Kyllä, kyllä. Okei. Hyvä. Kiitos paljon. Tän. Ihan Kiitoksia, tosi hyvä. Joo. kiitos. Mark? Mark? Moi. Joo, okay. Joo. Moi. Haluaisitko sinä puhua? Joo, okei. Okay. Joo, okei. Jos, no, fantasia. Eli mä puhun, sä reagoit esimerkiksi. Vau! Wow. Onko sulla uusi tukka? Onko sulla uusi tukka? Vastaa, reagoi. Joo, ei. Oho, kiitos. Joo. Joo. Olenko minä oikeassa? Am I right?
Onko uusi tukka? Uusi tukka. On. Vai ei? Juhelta. Mark? Joo, eli sinun tukka. Tukka. Uusi. Onko uusi? Olen kaljuhopi. Ei, ei, ei. Fantasia. Okay. Fantasia. Joo. Joo. Okei. Okay. Onko sulla Okay. uusi tukka? Joo. Joo. Joo, okei. Okay. Kävitkö sinä parturissa? Joo, mä kävin parturissa eilen. Okei. Okay. Joo, kävin parturissa. Eilen. Parturissa eilen, kyllä. Okei. Okay. Mitä siellä tehdään? Mitä parturissa? Mitä siellä? Joo, mä tein uusitupa. Joo, leikattiin siellä. Leikattiin. Joo, siellä leikattiin sun hiuksia vähän pois. Okei. Okay, joo. Mitä se maksoi? Mitä se nykyään maksaa? Se maksaa on 10 euroa. Okei. Joo, vain 10 euroa. Se maksoi kympin. Kumpi? Kympin, kyllä. 10. Joo, eli se maksoi kympin. Okei, ei ole kallista. Mun poika kävi viime viikolla parturissa ja se maksoi 27. 20, joo, hiusten leikkaus. Se maksoi 27, kyllä, euroa. Mutta kymppi on. Missä sä asut, Mark? Asutko Suomessa? Ei Suomessa, mä asun Dubaissa. Okei, okay, okei. Okay. Eli siellä maksaa hiusten leikkaus miehille maksaa kympin. Joo. Joo, Ope, joo. Okei. Okay, kumpiin asti 20. Joo, joo, joo. Tai 20. 20. Se riippuu, mistä se riippuu? Miksi 10, miksi 20? Joo. Se riippuu. Se riippuu. Se riippuu on mistä? Style. Mistä? Se riippuu on style. It depends on the style. Ah, okei. Okay. Minkälainen se hiusten leikkausmalli? Joo, joo. Joo, joo. Joo. Kyllä, kyllä, kyllä. Kiitos. Joo. Onko Dubaissa kuuma? Nyt. Joo. On kuuma. Tosi kuuma. Kyllä. Tosi kuuma. Kuuma. Kyllä. Täällä on nyt 20 astetta lämmintä. Joo, okei, okay, kiitos, kyllä. Ja jos sulla on esimerkiksi mustat hiukset tai ruskeat hiukset, sä voit sanoa, onko, muistatko, mä oon. Joo, ruskeat hiukset, ruskea tukka, mä oon. Ruskea tukka. Hiukset. Joo, se on helppo vaihtoehto. Mulla on vaaleat hiukset. Mutta jos eri tavalla puhut. Ruskea, väleän ruskea tukka. Okay. Joo. Sä voit sanoa esimerkiksi, muistatko tukkainen? Ei? Onko? Mä en muista. Okei. <Okay. laughs> joo, okei. Okay. Mä luulen, että sä muistat. Ehkä meillä ei ollut sitä koskaan. Esimerkiksi mulla on vaaleat hiukset tai vaalea tukka. Joo. Ja mä voin sanoa, että mä oon vaalean tukkainen. Tämä, onko? Oh.
Anteeksi, ei vaalea, vai vaalea tukkainen, sori. Mun tyttö soi tätä, mutta mä en voi vastata nyt. Se odottaa kyllä. Joo. Oletko tiennyt tätä, Hongkoa? Ei. En joo, oppinut tämä. Okei. Eli, tai silmät esimerkiksi, jos sulla on, onko sulla ruskeat silmät vai? Onko ruskeat? Mulla on ruskeat silmät. Joo, mulla on ruskeat silmät tai olen silmäinen. Sano, Kevin. Ruskea silmäinen. Kyllä, kyllä, joo. Eli mä kirjoitan tähän, vaikka mulla on ruskeat silmät, joo, tai sä puhut, mä on ruskea silmäinen. Kyllä. Kuka? Mark tietää. Joo. Kyllä. Honkvo, onko uusi asia? Uusi mulle. Okei, kyllä. Ja sitten se on minusta hyvä, koska kaikki yleensä, kaikki sanoo, jos perustaso, suomen kieli perustasolla, A-tasolla, kaikki puhuu ruskeat silmät, ruskea tukka, mulla on. Se on hyvä, se on ok, mutta on tämä vielä olemassa, tämä. Se yksi taso. No, minusta se on vaikeampi tämä. Okay. Joo, eli kyllä, joo. Ruskea, mä oon ruskea silmäinen ja musta tukkainen tai ruskea tukkainen, sä voit puhua. Kyllä. Kiitos. Joo, uusi, ainakin yksi uusi asia. Joo, hyvä. Kiitos. Kevil? Joo. Ootko sä vaalea tukkainen? Oletko vaalea tukkainen? Mulla on. Mä oon tumma. Tummatukkainen. Tummatukkainen, joo, kyllä. Ootko sä vihreä silmäinen? Mutta mä haluan väljän tukkanen. Joo. Haluatko värjätä? Joo, sun mä haluan. Okei. Joo. Eli Mä nyt sä oot tummatukkainen ja mikä väri sua kiinnostaa? Joo. Haluatko sinä olla vaaleatukkainen, Kevil? Joo, mä haluan valjan tukkainen, koska se näyttää nuorelta. Okei, eli haluat värjätä sun hiukset vaaleaksi, sun tukan vaaleaksi. Vaalea? Joo, kyllä. Okei. Haluatko olla blondi? No. Sama siis sinä. Ei, mulla on vaalean ruskea tukka. Se on vaalean ruskea. Ei, mä en ole blondi. Mutta se on kaunista. Kiitos. Mä en ole käynyt kampaajalla ehkä 2 vuoteen. Joo. Mulla on tosi pitkät ja rumat nyt hiukset, koska se kampaaja maksaa. Jos mä haluaisin mennä, mutta se maksaa varmaan jotain 150 luultavasti, koska pitää leikata. Vähän leikata hiukset ja sitten raitoja. Ymmärrättekö? Raitoja. Joo. Vaaleita raitoja haluan, mutta se maksaa paljon. Eli noin 150-200, joo, ja
En tiedä. Vähän, olen nyt vähän pihi. Ymmärrättekö tämän? Pihi. Pihi. Pihi, joka ei halua tuhlata rahaa. Ymmärrän. Joo, tämmöinen. En tiedä. En voi. Joo, vähän pihi tällä hetkellä olen. Joo. Kyllä, mutta katsotaan sitten, pääsen kyllä joskus jo kampaajalle. Joo, vaalea. Eli sinä voit puhua vaalea tukkainen, minä olen. Joo, tai tumma tukkainen, vaikka tumma silmäinen. Se on hyvä. Joo, okei. Paljon kiitoksia. Meidän aika nyt se on loppu ja nähdään. En tiedä milloin, mutta me nähdään. Ensi sunnuntaina. Joo, ehkä opettaja on eri, mutta me nähdään, kyllä. Kiitos. Nähdään, Ope. Kiitos, Ope. Nähdään pian. Paljon kiitoksia ja nähdään. Joo. Nähdään kiitos. Huomenna. Kiitos. Nähdään huomenna. Nähdään huomenna. Joo. Nähdään. Moikka, moi. Kiitos. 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 Kiitos, moikka.